1996 hankin tussimaalausvälineet ja aika pian lähdin sitten Japaniin. Kävin pienen kierroksen siellä Osakassa ja Tokiossa ja näin edespäin. Pääsin näkemään vähän niin kuin tussimaalaustyöskentelyä. Hienoja esimerkiksi kalligrafian tekijöitä museossa. Ja sitten hyppään nyt niin vuoteen 2006, jolloin ensimmäisen kerran matkustin Kiinaan ja siellä pääsin ihan jyvälle siitä, että mistä tässä on kysymys. Opiskelin Kiinassa tekniikkaa ja siitä se on mennyt sitten 2006 vuodesta aika hyvää vauhtia ja tunnen tämän välineen omakseni. Kyllä se kulttuuri, kaikkinensa, maalaustaiteen pitkä historia ja kirjoitettu kieli, niin kyllä ne imas minut mukaan, että ei minun tarvitse millään tavalla ajatella sitä, että onko tämä jotenkin minulle vierasta tai onko tämä nyt se asia, mitä mä haluan tehdä. Kyllä se on siitä asti sitten ollut hyvin selkeää. Ei ollut minulle millään tavalla vaikeaa. Kun olin aikani tehnyt tussimaalauksia, niin sitten alkaa tekemään suoraan seinään installaatiomaalauksia, koska tämä Itä-Aasiassa tämä kiviin, kallioihin ja erilaisiin rakennuksiin on aina tehty kalligrafialla, runoja, jotain muistolauseita ja koska sitä on paljon siellä ympärillä, niin se oli se vähitellen tarttui sitten, että miksikäs en myös voi tehdä luonnosten pohjalta seinäinstallaatiomaalauksia täällä Suomessa.